Demokratiassa on tärkeää se, että erilaiset mielipiteet tulevat huomioiduksi. Demokratia ei tarkoita sitä, että kaikki ovat samaa mieltä. Demokratia on turvallinen ympäristö eri mieltä olemiselle. Demokratiaa uhkaa yhteisen todellisuuspohjan mureneminen. Jos ihmiset eivät voi luottaa enää toisiinsa, asiantuntijoihin tai päätöksentekijöihin, yhteisten asioiden hoitamisesta tulee todella vaikeaa. Ihmisillä on oltava mahdollisuus omiin mielipiteihinsä, mutta ihmisillä ei voi olla oikeutta omiin faktoihin. Demokratiaa voi vahvistaa monipuolistamalla osallistumisen tapoja. Vaalit ovat tärkeitä, mutta asioita tapahtuu tällä hetkellä sellaisella vauhdilla, että meidän on kehitettävä uusia tapoja osallistaa kansalaisia. Samaan aikaan meidän on pidettävä huolta perusasioista, kuten hyvästä koulujärjestelmästä ja vapaasta mediasta.